Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Career Mode-jakson pariin. Tänään osa 8 ja tänään jotain spesiaalia. Tänään me tullaan pelaamaan Eurooppa-liigan finaali. Me tullaan pelaamaan viimeiset valioliiga-ottelut ja kaikkea hullua. Täällä me ollaan. Meillä on seuraava matsi Southamptonia vastaan. Ja jos haluatte lisää Career Modea, etenkin Manchester United Career Modea, nyt on aika tilata kanava. Southampton, se on meidän kolmanneksi viimeinen... toiseksi viimeinen peli koko valioliigassa. Erittäin tiukka matsi tulossa, kerta kaikkiaan. Meidän on tää matsi voitettava. Pistään Rashford tonne, pistään Sterling tonne. Mä päästän nyt myös Fredon. Ja Marquinhos pääsee nyt, mä en halua sitä suututtaa. Lindelöf pääsee myöskin kentälle. Ja leputetaan De Geaa ja päästetään Handanovic kentälle. Nämä on tärkeitä pelejä. Meillä tulee olemaan siis viimeiset valioliigapelit, meillä on myös FA Cupin finaali. Sitä mä en tule pelaamaan, mutta on Eurooppa-liigan finaalin mä tuun pelaan silleen niinku livenä. Eli sama juttu kuin Barça-karjassa. 2-0 voittiin Fernandes ja Rashford maalintekijöinä. Meillä on vielä sauma päästä ensi kaudella mestariliigaan. Come on äijät, me ollaan viidensiä, sama pistemäärä kuin Chelseallä. Voi. Niin lähellä, mut niin kaukana. Pereira myyty. Me saadaan siitä 15 miljoonaa transferbudjettiin. Se on hyvä juttu se. Ja siellä on tulossa viimeinen matsi, ja se on Leicester Cityä vastaan. Me ollaan varmistettu meidän toi vitospaikka, että me ei tulla niinku... Tai se on varmaa, että me ollaan vähintäänkin viidensiä tässä valioliigassa. Mutta olisi mahtavaa päästä neljän joukkoon. Se olisi aivan kerta kaikkiaan mahtavaa. Nyt. Maguire tonne. Mä voisin leputtaa nyt kyllä me nyt käytännössä pidetään parhaat kentällä. McTominay myös kentälle. Päästän nyt myös De Gean kentälle. Noin. Tää on voitettava. Tää matsi on voitettava. Simuloidaan, se on vierasmatsi Leicester City vastaan, ei mikään helppo matsi. Voitto tästä, Chelsealle tappio, niin me ollaan mestariliigassa. Come on! Ei! Me hävittiin se. Siin meni se. €163 miljoonaa valioliigasta saadaan rahaa. Herra jestas, meidän tulee olemaan kesän siirtomarkkinoilla paljon rahaa. Herranen aika sentään. Tietysti sitä kaikkea rahaa ei tule niin kuin transferbudjettiin. Seuraavaksi on tulossa FA Cupin finaali, ja se on Liverpoolia vastaan. Me tullaan, niin kuin sanottu, me tullaan se konkreettisesti pelaamaan. Ei FA Cupin finaalia pelata, vaan toi Eurooppa-liigan finaali. Se me tullaan pelaamaan. Okei, toi pistettiin transferlistalle. Sekään ei oikeastaan mua haittaa. Tää me tullaan simuloidaan, mutta käydään eka pressikonferenssissa, koska sen Eurooppa-liigan matsi, se on tämän videon huipentuma. Se me tullaan pelaamaan. Kyllä me ollaan valmiita ehdottomasti. Taisi mahtavaa voittaa tää faka. Se on Liverpool, se on kova vastus. Se on Liverpool vastassa, joten missä nimessä helppo matsi ei tuu olemaan. Nyt nostetaan mielialaa ja kunnolla noilla meidän vastauksilla. Mennään aika lailla suunnin piirtein tällä samalla tiimillä, mikä meillä äsken oli. Olisin Fredin päästään nyt tuohon finaaliin ja myös Lindelöfin. Se voisi olla ihan asiallista. Noin. Jännittää. Tämä on meidän yksi tärkeimmistä otteluista tältä kaudelta. Mutta kohta tulee se tärkein. Simuloidaan matsi. Come on. Voitto. Antaa tulla. Liverpool voitti 2-1 Firmino ja Mane maalintekijänä. Meillä Rashford. Hävittiin se. Mutta ei se mitään. Hyvä yritys meiltä. En missään nimessä niinku oo siihen pettynyt. Sieltäkin tulee turnausrahaa meille. 2 miljoonaa. No se ei oo kyllä kauhean kova summa. Se on Borussia Dortmundia vastaan. Tän ottelun kohokohta tulee olemaan meidän ottelu Borussia Dortmundia vastaan. Ja sitä ennen loistavasti Daniel James nousee 81 ratingiksi. Mä haluan sen, että siis hetkonen. Mulla on yksi juttu.
tai yhden jutun haluan, siis hetkonen. Mitä jos voittaa Eurooppa-liigan, niin pääseekö sit mestareen liigaan? Nyt nopeasti mun ymmärtääkseni, jos mä ton Eurooppa-liigan finaalin voitan, mä pääsen mestareen liigaan. Mä en tiedä, miksi tää asia on nyt mulle jotenkin, mä en tiedä, miksi... Oho. Galbraith tosiaan, se myydään. Se me myydään. Käydään pressikonferenssissa. Eli meidän täytyy tää ottelu voittaa. Mä oon, niin kuin näin mä nopealla googlauksella ymmärsin, että Mä ymmärsin näin, että meillä olisi niin kuin mahdollisuus päästä sitä kautta mestareen liigaan. Tärkeetä voittaa tää ottelu, se on niinku selvää. Mä tiedän mitä nyt on aika tehdä. Laittaa kuulokkeet korville. Ei tää missään nyt mikään pettymys ollut meidän ekaks manukaudeksi. Eurooppa-liigan finaali, FA Cupin finaali, Valioliigassa oltiin viidensiä. Et mä oon siihen kyllä tyytyväinen ehdottomasti. Pistään skuori kuntoon. Tämä veikkaa, että se aika lailla on kunnossa. Mä pistän McTominayn ja myös Harry Maguire pääsee avaukseen. Todennäköisesti Daniel Jamesin päästän jossain vaiheessa kentälle. Todennäköisesti. Tällaisella mennään kuitenkin nyt. Ja toivotaan mahdollisimman hyvää matsia. Sitä me toivotaan. Ollaan Manchester Unitedin puolella ja kai me koti. Vai otetaanko tää musta vähän niinku tän kunniaksi? Se ei oo tää paita, tää on pari kautta aikaisemmin, mutta pelataan matsi. Toivotaan parasta, pelataan pahinta. Me ollaan kaksi Barça Carrer Mestarien liiga finaalia pelattu ja molemmat ne voitettu. Nyt on. Mulla ei oo tää vielä tässä kiinni. Noin, nyt alkaa kuulua pelin äänet. Mä en tiedä miksi hiipii semmonen pieni hyvällä tavalla jännitys, tiedättekö te? Mä en keskity tohon nyt, mä annan sen vaan rullata paikoilla, mä katon sillä aikaa yhden jutskan kännykästä. Joo, painetaan tosta. Noniin, siitä se lähtee. Mä todella odotan tätä Manchester Unitedin ensi kautta tässä karerissa. Se tulee oleen hullu, mä tuun tekemään hulluja asioita, mä tuun ostaa hulluja pelaajia. Mä tuun tekemään jotain hullua ylipäätänsä. Loistava syöttö, Sterling, sinne, mistä syöttö siinä, kyllä, 1-0, loistavasti, kauheat äänipiikit tästä, kun mä katson Oda Cityn äänitystä, mutta loistava syöttö Sterlingille ja Sterlingiltä loistava syöttö Martialille tässä, boom, ja Martial iskee 1-0, loistavaa, kyllä. Sit palloa pois Sancholta. Loistavaa De Gea. Loistavaa. Se oli liian lähellä. Se oli aivan liian lähellä. Palloa pois heti kulmasta. Hei, taas ollaan. Siinä. Ai. Loistava paikka pistää 2-0, mutta ei onnistuttu. Siin oli huikea paikka laittaa jo päivän toinen maali. Come on! Riittääkö Bruno Fernandesin nopea? Ei riittää, tai siis riittää, mutta törkeä. Se on punainen. Eikä ole. Katsotaan uudestaan vielä. Käytännössä meidän niinku läpiajo käytännössä. Tiedä yhtään, miten tässä nyt kannattaisi vapaari vetää, mutta Pogba pistää. Se oli aika huono. Tai aivan liian löysä, sanotaanko näin. En ole tosiaan hirveästi tätä FIFAa. Tai en ole aina niin kuin pitkään aikaan pelannut. Nyt on aika paha. Ai. Se on siinä 1-1. 1-1. Dortmund tasoittaa ja se on Thorgan Hazard. Ei ku Guerreiro, anteeksi. Nyt meni väärin pelaaja. Okei. No mutta! Meillä on aika kostaa tää.
Otetaan lisää pelaajia mukaan. Bruno Fernandes! Kyllä! Suoraa! Avauksesta! Näin! Juuri näin. Mitä? Mistä tehtiin däppi? Se oli kolmio ja... Mikä muu siellä oli kuin kolmio? Kertokaa kommenteissa. Loistavasti Martialilta ja Bruno Fernandesilta suoraa syötöstä veto. Ja se on 2-1. Loistavaa. Loistavaa. Olipa se lähellä. Oli ihan siis senteistä kiinni, ettei mennyt maaliin. 2-1 johdetaan. Tossa on pallohallinta Dortmundilla. Meillä on muutama veto enemmän maalia kohti. Mulla on pari vaihtoa, jotka mä aion tehdä. Mä aion pistää Sterlingin tänne vasempaan laitaan ja Rashford pois. Ja mä päästään Daniel Jamesin 22-vuotiaan tilalle. Onko muita vaihtoja? Mä voisin Fredin kyllä päästää nyt tohon McTominayn tilalle noin. Ehkä enempää vaihtoja en tuu tekemään, kun meillä on niinku sen verta hyvin homma hanskassa näilläkin pelaajilla, mitä meillä täällä tällä hetkellä on. Olen tyytyväinen, että ollut peliin. Ja saa nähdä, mitä tää toinen puoliaika, mikä tässä tällä hetkelläkin on käynnissä, mitä se tuo tullessaan. Daniel James! Nyt on tuoretta virtaa ja sen näkee. Leikkaa keskelle. Ja siitä loistavaa. Ja siitä finesse. Vähän ohi. Hyvin pelattu. Daniel Jamesia pitää nyt käyttää. Sillä näyttää virtaa olevan, joten sitä ihmeessä käytetään. Nyt jos koskaan olisi vastahyökkäyksen paikka. Siinä on Bruno Fernandes. Nyt rakennetaan. Kato, längeistä, taktisesti. Martial. Mitä Martial keksii sillä? Bruno Fernandes! Fred meni siellä. Fred, saako se mitään aikaan? Saa! Mutta ei oikein jalat toimi näköjään tossa tilanteessa, missä olisi pitänyt jo kääntyä. Sieltä tulee vastahyökkäys Dortmundille. Nyt meidän täytyy pelata tää. Hei muuten, se on vielä plussa siinä, että jos me tää voitetaan, me päästään ensi kauden alussa UEFA Super Cupin finaaliin! Ja siinä on Dortmund lähellä tasoittaa. Siinä on todella lähellä, mutta nyt. Nyt meillä oli Sterling siellä juoksemassa. Sterlingillä on nopeutta. Mutta nyt vähän rauhoitetaan sitä peliä. Pistää Daniel Jamesille. Daniel Jamesillä uudestaan pallo. Keskitä! Ai, saadaanko kulma siitä? Ei. Niin 5 minuuttia periaatteessa meidän täytyisi vielä kestää. Ja sit me ollaan Eurooppa-liigan mestareita. Pogba! Ei saa palloa. Se oli vähän huono syöttö kieltämättä. 3 minuuttia. Ja me ollaan... Ai, se sai sen vielä siitä. Sancho on yksi parhaista Dortmundin pelaajista, ehdottomasti. Siitä ei ole kysymystäkään. Palloa pois. Se oli lähellä. Nyt vaan niin kauas, kun saadaan minuutti lisäajasta pelattu. Daniel James, puske pois. 2 minuuttia on täynnä. Ja siihen päättyy ottelu ja me ollaan Eurooppa-liigan mestareita. Martialin ja Bruno Fernandesin maaleilla. Guerreiro tasoitti tuossa 37 minuutin Me ei nähdä niitä tuuletuksia. Mä käyn tuon haastattelun läpi, mutta mä jätän teidät nyt tässä vaiheessa pysäkillä pois. Dortmund oli parempi tokalla puolella. Selvästi parempi. Sille ei voinut mitään. Me oltiin ekalla puolella parempia ja lopulta saatiin se voitto, mikä on tosi tärkeä meille. Me mun tietääkseni nyt sit päästään mestariliigaan ensi kaudella ja vaikka ei päästäskään, meillä on silti hyvä kausi ollut alla. Nähdään seuraavassa Manu Karermoden jaksossa. Me ollaan jo sitten seuraavassa kaudessa, eli kaudessa 2020-2021. Eikö se ole näin? Joo, kyllä. Ei kai siinä. Toivottavasti piditte, tykätkää, tilatkaa ja kommentoikaa. Me nähdään taas huomenna jonkun muun videon parissa. Meneepä sanat sekaisin. Nyt se on mun puolesta. Moro.